Hyvää syksyä kaikille katsojille ja nyt on semmonen, taas on nyt semmonen pieni kalustoesittely, mutta tässä on nyt sitten vähän muutakin asiaa. Oikeastaan ne nyt liittyy näihin käytettyihin raivuusahoihin ja moottorisahoihin. Että kannattaa katsoa sitten loppuun asti, mitä asiaa tässä nyt olisi. Ja sitten toi videon lopussa on sitten pieni mainos. Se on semmosesta yrityksestä, missä tääkin saha on nyt käynyt pienellä korjauksella. Tää on semmonen raivuusaha, minkä mä oon uutena ostanut joskus 90-luvun alussa, eli tää nyt on uudesta asti mulla, niin mä en nyt tiedä, että mitä kaikkea tähän on tarvinnut vaihtaa ja korjata, ja mennäs niitä kohta eteenpäin. Siinä on nyt tän sahan valmisten numero, että jos nyt joku jotakuta kiinnostaa katsoa, että kuinka vanha tää saha on, niin tosta pääsette sitten hakeen. Tämä raivuusaha on nyt ollut sitten ihan uudesta asti ja nyt ruvetaan kertoa, mitä tästä on hajonnut. Eli siitä on yksi kulmavaihde on vaihdettu, eli sieltä meni laakerit ja saatiin sitten semmonen peruskorjattu kulmavaihde. Se on kuulemma semmonen vähän hankala nykypäivänäkin korjata, että siihen menee muutaman tunnin työ, että jos sen liikkeeseen vie, että sen saa sitten tarvikkeena. Ja tässähän on ollut sitten toi putken kiristyshän on ollut semmonen, että tää on sitten herkästi hajonnut, että tää on ollut tämän malliin semmonen huono asia. Toinen isompi asia, mikä tästä on mennyt, eli siis tuolla polttoainesäiliö ja tuolla moottorin välissä, niin siellä on se keskipakokytki ja sitten siinä on akseli menee tuo putken välissä, niin se on tähän jouduttu vaihtaa, eli se olisi niin kuin toinen semmonen vähän isompi ollut. Tulppia nyt on vaihdettu jokusia ja sitten oli toi ilmanpuhdistin, niin se jouduttiin tuossa viime vuonna ostamaan. Siinä oli sitten viime kesänä ensimmäisiä semmosia vähän niinku isompia ongelmia oli, eli sitä ei tahtonut saada käyntiin, eli se oli ollut talven ollut käyttämättömänä ja tämähän nyt oikeastaan, nyt siinä on terä, niin tämähän nyt on ollut meillä semmosessa ruohon niitosa ja sitten niinku vararaivurina, että jos toinen raivuri hajoaa, niin sitten tästä saa ottaa sitten raivuusaha. Eli tosiaan siihen nyt tuli semmosia, että se ei meinannut lähteä käyntiin ja sitten tänä vuonna se lähti vielä käymään, mutta sitten se ei enää kauemmin käynyt. Velipoika soitteli, että nyt taitaa olla sitten uuden raivurin osto, että kun sitä ei enää saa sitten käymään. Ja hän sitten sanoi, että eipäs nyt ostetakaan vielä, että käydään se viemään niin korjaukseen, että katsotaan, että minkälainen korjausarvio tästä tulee, että onko sieltä loppujen lopussa niin kuin mitään isompaa hajonnut. Muutama päivä meni ja sitten tuli ilmoitus, että raivuusaha on noudettavissa, että se on korjattu ja käy. Ja menin sinne liikkeeseen sitten ja tämmöiset osat siihen nyt sitten vaihdettiin ja varaosien hinnassa on nyt tulee sitten 40 ja siihen nyt tuli sitten työtä jonkun verran, että se nyt semmoisella
vajaalla 120 tää korjattiin. Ja silloin mä kyllä ajattelin, että ne, olisi kyllä sinänsä hyvä, että ne, se tuli sitten vietyä eikä sitten lähtenyt heti uutta raivuusahaa ostaan, että niin näinkin pienellä pääsi. Sitten kun katsotaan vielä nyt näitä osia, mitä tässä nyt sitten on, ilmaletkua, letkua, tiiviste, suodatikalvosarja, pientarvike, niin olisihan nyt tietenkin kaikki ollut itsekin vaihdettavissa. Ei välttämättä olisi siihen aikaa saanut itse laitettua, mitä tämä pienkoneliike tähän joutui tekemään töitä, että sen sai tämän kuntoon, mutta niin sitten niissä on vaan monesti sellainen tilanne, että kun niitä itse rupeaa sitten tekemään, niin sieltä puuttuu joku erikoistyökalu, puuttuu sitten se osa, ei nyt olekaan ihan samanlainen kuin siihen pitäisi. Eli siihen nähden, niin mä oon ajatellut sen, että niin jos ei ole mitään iso, jos joku isompi vika on, niin mä sen vie sitten liikkeeseen ja mä mielelläni maksan sen sitä sitten, että niin kun mä sen saan itselle takaisin, niin se saha on sitten käyntikuntoinen ja se toimii. Ja mitä nyt aikaisemmin nyt tässä samassa liikkeessä on käyttänyt, niin moottorisahat on ollut, ne on ollut hyvin säädettyjä, että ei niihin säätöihin ole tarvittanut yhtään koskea. Että niin se korjauspalvelu on toiminut tosi hyvin. Ja sitten se on ollut hyvä, että kun tässä liikkeessä, missä nyt on käynyt, niin siellä sitten ensimmäisenä sanotaan, että niin, että ei tätä kannata korjata, että tulee niin kalliin, että osta uusi saha, vaan siellä ollaan sitten sanottu, että niin katsotaan, että niin saadaanko tämä korjattua ja kannattaako se sitten korjata, että saadaanko sitä ei. No sitten siinä samalla sitten keskusteltiin tämän yrittäjän kanssa, että kun sanoi, että tämä on semmoinen 90-luvun alkupuolen raivuri, että, niin, että kuinka pitkälle sitä sitten niin kuin kannattaa korjata, että niin osiahan tähän varmaan saa vaikka varmaan kaikki, kun vaan niitä rupeaisi hakemaan, niin se sitten sanoi, että, niin, että jos pahasti leikkaa kiinni, niin sitten ei kannata korjata. Eli tästä tämä voi olla vielä hyvinkin pitkäikäinen raivuri. Sitten kaikki nyt kiinnostaa, että mikä tämä pienkoneliike on, niin tämmöinen kuin Konemanu Ky, www.konemanu.fi. Ainakin ollut tähän liikkeeseen tyytyväinen. Kun vieroksuu tätä tämmöistä kertakäyttökulttuuria, että jos vähän meinaa mennä rikki, niin sitten lähdetään heti kaupasta ostaa uusi, eikä yritetäkään korjata. Ja tähän viereen mä toin sitten tämmösen, tässä on kaas vähän historiikkia, on tämä meidän ensimmäinen moottorisaha, minkä mun isä on ostanut. Ja tääkin on silloin ostettu käytettynä. Ja se on raketti 52 jostain 70-luvulta. Ja se tämän sahatulevaisuus on. Katsotaan, jos se vielä saadaan sen verran korjattua, että se saadaan käynnissä pysyy. Se on sen verran sellaista tunnearvoa, että kun se on kumminkin ensimmäinen moottorisaha, mikä meidän talouteen on tullut. Ja tällä sahalla sitä ruvettiin harjoittelemaan metsätaloutta. On se kyllä painava, mutta on siinä kyllä sitten voimaakin. Mutta se pointti, mikä mulla nyt tässä on, että tähän moottorisahaan, niin tähän saa esimerkiksi niin pyttysarjan vielä saa uutena. Ja sama kuin tähänkin, niin näihinhän saa niin kuin uusia osia. Jos nyt ajatellaan, että sä ostat sitten sellaisen alle satasen moottorisahan raivuusaha, sen on 2 vuotta takuut. Se voi olla, että se kestää sen 2 vuotta hyvin, se voi kestää 5 vuotta hyvin. Mutta sitten kun sitä ensimmäinen semmoinen, sanotaan, että vaikka semmoinen 2 euron osa hajoo, niin sitä osaa ei sitten enää välttämättä saa mistään. Eli silloin siitä
halpaostoksesta, niin siitä on niin kuin periaatteessa tullut turhuke. Mutta sä voit sitten ajatella, että näihin molempiin sahoihin, vaikka näilläkin on 20 vuotta ikäero, niin näihin vielä saattaa löytyä ihan uusia osia. Että siinä mielessä niin kannattaisi niin sanotusti ostaa vähän niin kuin tämmöinen merkki, saha, merkki, raivuri. Sitten tässä on vielä pieni keskustelu noista käytetyistä sahoista, raivuusaista. Mä kattelin tuolla YouTubessa niin yhden videon Itä-Suomessa sijaitsevalta YouTubettajalta, jolla on semmonen sahaliike, niin sillä oli hyvä video niin näistä käytetyistä raivuu- ja moottorisahoista niin, ja niiden markkinoinnista. Mä sen markkinointi en ota kantaa nyt mitenkään. Mutta sitten se sanoi, että niin Husqvarna halutaan eniten ja sitten halutaan niin stiiliä. Sitten nämä tämmöiset punaiset ja keltaiset sahat, että niitä niin kuin vieroksutaan. Mutta tosiasiahan on se, että nyt esimerkiksi tämä merkki ja sitten varmaan joku tietty Husqvarna, niin nehän on, saattaa olla ihan samat sahat, että niin sisäosat on samat, mutta sitten ulkokuoret on eri. Eli omasta puolesta ainakin tähänkin merkkiin kyllä pystyy luottaa, ja se on sitten jokaisen tietenkin oma asia, että niin lähteekö semmoista käytettyä sahaa, raivuria ostaa, että niin sitä saattaa saada hyvän tai huonon tai siltä väliltä, mutta että ainakin se on hyvä puoli, että jos nyt se huonon saa, niin sen pystyy vielä ainakin korjaamaan. Mutta joo, Ripet Films kiittää nyt tästä videosta, ja ilmat kylmenee ja tää saha saattaa olla, että se menee talviteloille tai sitten ei sitä tiedä vielä, että niin, jos toinen saha hajoaa, niin tässä ainakin on sitten kunnostettu ja huollettu varasaha, eli tälläkin voi sitten sahata, ja toivon mukaan nyt kaikki. Joku ei jakso katsoa tämän videon loppuun asti, ja toivon mukaan nyt oli kiinnostavaa asiaa, ja ei muuta kuin pysytään kanavalla ja sitten katsotaan taas, mistä seuraava video tehtää. Ripet Films toivottaa kaikille hyvää syksyä. Moi!